Huomenta. Tänään oli aika aikainen herätys. Ihan tärkeä päivä kuntavaalien kannalta. Musta otetaan se virallinen kuntavaalikuva. Ja sitä ennen mä oon varannut tähän aamulle kampaajan, koska mä en oo varmaan taas vuoteen käynyt kampaajalla. Niin nyt on sit aika mennä. Ja joo, koko viime viikko on vähän niinku valmistellut tätä päivää, että löytyy oikeat vaatteet ja kaikki tämmönen. Ja niin kuin mä jo aiemmin sanoin, niin mä en hirveästi yleensä ajattele mun ulkonäköä, niin aika paljon sitten vaalitiimiltä on kysellyt apua, että mitä mun oikein kannattaisi laittaa päälle ja minkälaiset hiukset leikkaa ja silleen. Että suositellaan, että nyt kun käy sitten vaalikuvassa, niin se kampaus pysyisi aika lailla samanlaisena sitten siihen vaaleihin asti. Ja on kuitenkin tästä joku 8-9 kuukautta vielä. Niin, silleen aika tärkeä juttu. Mä oon aina mennyt pyörällä töihin, niin nyt pääsen eka kertaa itse asiassa myös testaamaan näitä maskeja. Katsotaan miten toimii. Jee, nyt on kampaajasta selvitty. Tämmöset tuli. Katsotaan miltä ne näyttää sitten ihan siinä virallisessa kuvassa. Mutta seuraavaksi mun serkku tulee meille ja me laitetaan mulle semmonen kevyt päivämeikki. Mä kokeilin siis ekaa kertaa semmoista ekokampaamoa, koska mulla on ollut tänä vuonna se älä osta mitään haaste ja on vaihtanut kaikkia tuotteita ympäristöystävällisempiin, niin myös kampaajan suhteen kävi niin nyt. Ja mä oon ainakin tosi tyytyväinen tähän lopputulokseen. Jee, me ollaan saatu kuvat otettua ja oli aika vaikea valita, että mikä me niistä sit lähetetään sinne vihreille, mutta onnistu ja oli tosi hyvät valokuvaajat, ne auttoi meitä miettimään, että mitkä asennot me oikein laitetaan ja muuta. Tässä vielä näkyy vähän tätä studioa, missä me kuvailtiin. Mut joo, nyt rupeaa päivä olemaan tältä osin pulkassa. Pitää kehua, että mun serkku teki mulle tämmösen kevyen päivämeikin, koska ei kannata kuulemma mennä valokuvaan, jos ei laita vähän meikkiä, että ne kuulemma säilyy paljon pidempään, kun laittaa pikkasen meikkiä, vaikka ei sitä yleensä käyttäiskään. Niin nyt on sit kaikki testattu. Pitkä päivä takana. Äsken vielä pohdittiin vähän mun vaalitiimin kanssa meidän vaaliteemoja vähän pidemmälle. Niin siihen oli tosi kiva lopettaa tää päivä. Tuli hyviä uusia ideoita. Ja saatiin vähän tiivistettyä, mikä se meidän pointti tässä on. Mutta halusin ehkä vielä palata siihen aamuun, kun oli ne meikit ja kuvaukset. Että mulle se ei tosiaan ole ihan hirveän niin kuin luonnollista. Tai mä en hirveästi ajattele mun ulkonäköä usein, kun mä vaan niin kuin meen tuolla pitkin maita ja mantuja. Niin kaikista ideaaleinta olisi, että sais vaan niinku puhua niistä itselle tärkeistä teemoista siellä vaaleissa, eikä tarvitsisi miettiä niitä ulkonäköasioita. Mutta todellisuus tässä maailmassa on valitettavasti vielä vähän eri, että ihmiset kyllä niinku kiinnittää tosi paljon huomioon siihen, miltä sä näytät. Ja monilla saattaa olla just jotain ennakkoluuloja liittyen vaikka siihen, että minkälaiset vaatteet sulla on ja muuta. Niin mä yritin näyttää niissä kuvissa mahdollisimman paljon omalta itseltäni ja suosin just käytettyjä, kierrätettyjä vaatteita, mitä mä oon saanut eri puolilta. Ja toivon, että se kans näkyy sitten tai välittyy niistä kuvista muillekin. Että ehkä niihin sit loppujen lopuksi on hyvä kiinnittää jonkun verran huomioon, mutta toivoisin, että ne ei sit ihan kokonaan vie sitä huomiota niiltä itse teemoilta vaaleissa.
että mitä me halutaan täällä Helsingissä korjata. Mut näillä jatkoon ei muuta tällä kertaa.